Moikka ja tervetuloa takaisin tähän hommaan. Noniin, ovi auki. Terve. Arva kuka? It's me. Hei, onks tää Beatles? Ei se on varmaan The Beatles. Ai terve! Paikka. Paikka. Fuck this shit, fuck this shit. Out! Dina, ulos! Dina, tuo pois sieltä! Kiitos! Lähetään pois. Ammu se! Osu siihen! Come on! Meidän se tuohon kaikki luotis. Come on! Dina, nyt! Hei! Haijaa! Kiitos. Oi jumala se sun kanssa. Tuolla on se kaikki luotis. Noniin, kas noin. Mennään sitten katsoa mitä täältä missattiin. Hallo? Eli kynnys, joo. Näin, ja tästä me selviydyttiin. Huu, onks tää kerubi vessa? Onks tää tavastia vessa? Mikä homman nimi on? No niin, looting time. It is time to get the loot. Hei, coffee house. Hei, not sponsored by. Mutta jos haluaa, niin ei muuta kuin valaa pistiä. Mutta voisko... What's with all the rainbows? Mitkä sateenkaaret? See what you can find around here. Ahaa, kato. Elli vaan sivuutti ton kysymyksen täysin. Joo, kato mitä se voisi löytää. Ellie, look. Hmm? Mitä? Mitä me löydettiin? It's us, right? Ihan kuinka haluut. Helga. Secrets of the coveted sorority. Hmm? Big sister. Okei. Okay. Joo, Come on. Let's stay focused. You're right. Fokus. Voinko me ottaa tää? Katsotaanko me vasta. Diipidipidiip. Joo. Mitä keskitytään meidän tehtävään, mikä on päässä sinne leirin perustamiseen. Hei, mikä tää on? Olisiko Coffee Housein työntekijä jättänyt meille jonkun hienon tarinan kerrottavaksi? Hmm? No se on. The city still looks like it's filled with supplies. I can't see why people would need a fight over it. Hmm. Se on aika jännä juttu, mutta jos ne on yli vuosikymmenen sitten niin tonne jäänyt, niin jännä juttu. Fran, se tapahtuu aikaisin sunnuntai-aamuna. Pidä väkesi poissa kadulta, mutta varo mitä sanot, jos Isaac saa tietää minun puhuneen, olen kuseessa. Koko homman pitäisi tapahtua nopeasti. Naapurustossamme ei ole enää montaa Petra jäljellä. Okei. Okay. Siirrämme naapurustoja puhdistaessamme kaikki tukikohtaan. Vään ei pitäisi pelästä, se on väliaikaista. Otta meitä pitämään lukua hyviksistä ja pahiksista. En malta odottaa saavani nukkua taas samassa sängyssä kanssasi. Ei enää viestien hiiviskelemistä sinne typerän yksiön. Okei. Okay. Rebecca. Vai semmonen viesti. Saataisko me cappuccino? Cappuccino? Ei, siinähän beans. Ei muuta kuin siihen jauhetaan ja sit vaan tosta niinku suoratin pussia ja kaikkea. Ja kyllähän me kahvit saatais keitettyä. Ei mitään hätää. Vaikka olisi muutama 10 vuotta vanhoja papuja, niin eiköhän niistä saatais jotain aikaiseksi. Kirjoituskone. All you need is coffee, ei kun cake. Niin kyllä enää tuota äänenpaimenninta tee kyllä uudestaan. Menee kyllä niin turhaksi jotenkin. Mhm. Okei. Okay. Kallikortti, kokoelma, Dr. Stem. Okei. Okay. Losing both of her parents to cancer at a young age. Olen pahoillani puolesta. Ja silleen. Mm, se kerätty on. Lähden päätä tungista nyt pönttö.
Burana, burana, burana. Kiitos. Ja heipä hei. Tässä muutama voitaisiin tehdä. Meillä on nyt ymmärtää just, että mihin noita käytetään, noita juttuja. Mikä se voisi tuon ansamina tehdä? Ennemmin kuin tuon savupommi, koska savupommeja meillä on niin monta. Vai onko tää semmonen samanlainen kuin siinä ykkösessä, että se voi niinku puottaa tai jättää, mut... en mä tiiä. Noniin, Grant Street. En mä edes miksi me asetta teen, kun meillä ei siinä luoteja, mut noin. Maybe we could head down there. Yeah. Se ainakin näyttäis vievän noille korkeimmille kerrostaloille, niin... Ehkä mä täältä löydettäis joku reitti. Se mulla olisi semmonen vähän tunne, me pitää kuitenkin vielä vähän katsoa, jos me löytäis luutettava, koska meillä on niitä luoteja, niin me tarvitaan edes jotakin. Onks meillä edes pulloa? Meillä on sen takarilla pullo, kaveri. Pitäisikö tää koriskenttä? No niin, pullo. Näytä meille. Kato, stick boy. Keppi boy. Yes. Vai ihan voidaanko me upgradeilla se? Totta kai. Viime jakson Lucille oli niin kova hitti, että nyt on pakko kyllä niin jatkaa tätä meleettämistä. Meleettäminen sanoo, voinko mä sanoa meleettää? Joku uutisauta. Tästäkin näköjä päässä alas. Voinko mä tullut tuolta? Joo. Ja mä katso tää. Jostakin semmonen tunne, että meidän pitäis ehkä niinku tätä kautta mennäkin. Bank of Meridian. Okei. Okay. Eli tonne... Bagel Brosiin pääsis. Tottahan hitos mä käyn Bagel Brosis. Mut Päätä sekaan tänne. Hop. Hello. Hop. Can't believe this whole area is gonna be empty soon. I still don't understand why the fuck we're falling back. We're not falling back. We're getting called up. It took us months to secure this zone. Higher ups know what they're doing. Probably. Tätä voi heittää. Mikä se kiertää? Tääkohan se täältä? Missä? Missä? Aa! Kiitti Dina, me en ois huomannu muuta. Tuossa tuli yks vittu, kun sillä on ton kaveri. Tuleeks tän? Katsotaan Dina päättää. Tänne ei voi kun jättää. Mitä tohon noin? Sitten miehen tänne. Dina, nyt kannattaa siirtyä johonkin. Toivottavasti myö ei kuolla tässä samalla. Hoppla! Terve! Vintti pimeeksi silleen. Me voisin niitä luoteja tarvita kyllä. Olisiko sulla? Ei. Ai vittu! Elää viittää. Vittu kun teit on niin paljon! Mulla ei ole luoteja! Anna jotain. Elää anna. Ai saakeli joo, nyt sulla kuollaan kyllä vittu. Go, go! Ei helvetti, kun tää on hankalaa. Ansamiina, Ansamiina. Arvaa. Track them down. Huh! Move, look out! Oi, mihin se meni? Paska, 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 paska. Heipä hei, terve perse! Et sata. Onks täälläkin joku? Joku tuu puskassa ois killunut tähtään tai jotain. Voidaanko me mitään tehdä? Ei, we are officially fucked. Pitäisikö me juosta tonne?
Näkisikö, jos me tetsaa tänne? Ja pää otos. Nyt Dina elää palista. Mie haluun ton kepin. Ja mie haluun juosta tuot. Ah, ne lähestyy tossa. Vittu. Tap. Ai. Meillä on hankalaa paikka nytten. Onko se vesi ikkunassa? Ei, ei. Eli se tuli alas. Kai. Ei kuolla. Et se oikeesti nähnyt. Onko se vesi ikkunassa? Ai nyt se on tossa. Don't see anything. Olisit käynyt Specsaversilla. Täällä ei näy ketään. Asemme nyt siinä. Ne korjaa vaan sun tota, niskaa. Se näytti olevan kipeä. Eikö se oikeesti poota mitään? The struggle is real. Please, luoteja. Kahvilatyöntekijä aina jättää luoteja. Ja normaalia, ei tässä mikään hätä. Sitten kun me saatais hiilattu itsemme jossain välissä kanssa. Täälläkin olisi vaan Snickers-patukka ja nenälinaa. Joo, me ei käydä jäätelöä tekemään nyt, eikä me tehdä pullaakaan. Tota, nyt jos me vaan löydettäis jostakin... Ahaa, me päästetään sinne yläkertaan. Tota noin. Ei kukaan jättänyt portaita jollekaan mitään. Tota, hyvä herra. Me tiiän, että se oot varmasti vaan tekemässä juu työtäs ja partioit. Ja teet tosi hyvää työtä ja ammut tosi tarkkaan ja satutit meitä. Mutta tota, nyt on tullut juu aika poistua tästä maan päältä. Et tota, älä pahota mieltäs. Missä oot? Siellä. Joo, mene vaan sinne. Me ollaan oikeesti niinku one hit tässä. Ei oltu siellä. Tota noin. Yritäpä uudestaan. Paska. Älä kato. Siinä oves kuuluu olla semmonen kiväripiippu. Mikä törröttää. Onko meillä mitään heitettävääkään? Kertaako sä sitä samaa rataa koko ajan? Hop. En mä päässä tänne. Dina! Pois! Alta! Dina jumalauta! Hän oli mun heessä eikä hän liikkunut. Perkele, mä olisin voinut hypätä ulos. Ai me oltais voitu siitäkin mennä. No hyvä, et sä nyt kerrot. Vaitse me ei tästä päästä. Tän nimet takana. Vai tuolla. Ei hän taju mitään, hän on siellä alla. Hei, nyt! Älä tuu minun tielle. Oliks ne kaks tuolla? Mä ketiin. Tänään on pelipäivä! Nää on nyt miu, kiitos. Tuleeko se yks tänne yläkerran? Joo, sieltä se tulee. Ai. Onks ne nyt loput? Joo. Dynakin ottaa rauhallisemmin. All quiet.
You good? Joo. Yeah. Tuota ei lasketa, että me kuolin, koska se oli dinavikaa. Sitä ei lasketa. Zero deaths edelleen. Hey, I think it's this way. Joo, mutta kun me luuttaan vielä, älä hoppuille. Se on niin vähän tavaraa, että nyt on pakko saada näitä runkareilta tavaroita. Oikeesti mun mielestä jotenkin... Jostain syystä tää niinku alkaa ehkä vähän ärsyttää, että tässä on niinku näin rajatustikin näitä niinku tarvikkeita ja panoksia ja muuta. Koska toskin tilanteessa myös ihan mielelläni niinku vähän enemmänkin halunnut tota vähän ammuskella. Mutta kun ei oo luoteja, niin ei voi. Tuo tulee tarpeeseen. Kiitos! Nää tulee tarpeeseen, kyllä. Eiks tänne vielä? Joo. Tuomme kuitenkin rikki kohti minun päivitä, paitsi meillä olisi Lucille. Joo, pidetään huoli meidän babypesäpalomailasta. Ja silleen, että se olisi mikään vauvoille tarkoitettu tai niinku pesä... Ei. Cut! Joo. Elikkä me mennään tuota kautta, mutta me nyt sweepataan tää ekaan. Tai niinku mitään panoksia sen. Me näin sen Snickers-patukan. Me tuun ottamaan sen. Täällä olisi ollut oikeesti reippaamminkin näitä reittejä, mistä olisi voinut päässä vaikka niitten kimppuun. Ja mun mielestä hienoa, että tekee jopa näistä vähän tämmösiä isompia alueita nyt. Ha, ei ole mitään. Tässä oli jotain. Kyllä. Jep. Jep. Hop. Okei. Okay. Se on aika pitkälti tutkittu. Olisiko tänne auto jätetty jotain? On. Joo. Very good. Tili tyhjäksi. Ja viikon loppui. Mielestäni on ihan jäätävää, että näin ei siis puottanut mitään. Onko se yksi puotti vissiin se mailan? Uuttidipia. Katsokaa, kun se on se pää! Katsokaa, kun se on se pää! Oh, herran jumala! Anteeks. Sori Ritva. Mihin sun jalat jäi? Missä sun jalat on? Joo. Floor gang. Onks tää sun jalat? Ei. Se on ihan kokonainen. Kato nyt, löytyhän niitä. Jos me oltais vaan jatkettu Dina, niin me ei oltais löytty tätä yhtä helvetin luotiin. Se tiedät, se voi vaikka pelastaa sun hengen joku päivä. Ja nyt tosiaan kun näitä viime päiviä niin miettii, mitä me ollaan koettu tässä ja kohdattu, niin se voi pelastaa sun hengen jopa vaikka tänä päivänä. Kiitos. Voinko mä ottaa vielä patukka? Patukka! Ei! Emme voi hylätä Snickersia. Kurana. Joo, emme sitä äänevoimin nyt. Ja tuon. No niin, Dina, eiköhän meillä on nyt kaikki tarvittava. Ollaan luuttailtu ihan mukavasti ja ollaan vähän saatu luoteja. Okei, okay, ehkä pari luotia. Mutta sentään meillä on vähän luoteja. Meillä on upgraded Lucille. Joten nyt me ollaan valmiita jatkaa. Okei. Okay. Kohan sinä tuut joku päivä sieltä. Noniin, pullo kohti uusia pettymyksiä ja seikkailuita. Näyttäis vähän siltä, että onks tuo radiotorni? Onks tuo se? Just vähän tuntuu, että tuo se mihin me mennään. Ja me pistetään varmaan johonkin tonne se kämppä. Tai se... juttu. Veikkaukset on tämmöstä. Okei, tässä on joku... rajaa vissiin tai... Okei. We got to the other side of the checkpoint. Now what? Kai me mennään sitä radiomestaa päin. Niinku tästä. Hei, Dina. Toivottavasti sieltä tarkistusröyristä ei kukaan ota mua kiinni esimerkiksi. Tai yritä purra. Eikä Dinaa sua purra. Give me your hand. Yep.
No niin, LF-tyyppejä pistetty muutama jo vähän lyttyyn, niin eiköhän hey, nyt olla that round building. Hetki alkaa vähän like ihan rauhassa. Yeah. Joo, sitä me sanoin. Se näyttää ihan siltä. Me veikkaan, että se on se. Se varmaan onkin. Hop. I don't know how I would have done all this without you. Look at you. Shut up. I never would have let you do this by yourself. Ah, mukava kuulla. I'm glad I'm here too. Come on, ne on ihan cute. Ne on oh cute. Shit! Mikä? What the fuck was that? I ran into a trap. A what? Explosive Ansa. Traps. Watch where you're walking. Oh, terve. Etkenää. Tää räjähtää klikkeri vaan nuoto tolle. Tulisi nyt mennä vähän ääntä kohti. Tota, joo, ei haluta mennä tollaseen ansaa. Missä? Meillä olisi kyllä tuo Lucille, me luulis. Ei täältä kuulunut mitään. Emme astunut lasiin. Kuulitte ihan omianne. Mennäs täältä. Ihan vaan, että me saatais luutettu. Elää nyt, satana. Kaikki sen lasisiru yli. Hei, kato. Kannatti tulla. Kannatti tulla. Luulisin, että nyt kuulevaton. Kili, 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 kaikki lasit rikki. Hei, mennäs mennä kortti ohi. Kannatti käydä. Ja pankkiautomaatti. Tää näyttää jotain supersankari. Onks tää hero? On, joo. Niin on niin. Täysvertti, mutta taas patukka. Ei, kun nyt olikin beef jerky. Joo. Kaikki jutut mukaan. Vieläks tässä oli jotain? Ei joo. Noniin. Seppo ja Kalle. Oho. Siinä on muutama ansa. Ei mennä siihen. Saataisko mennä juokset tähän ansa? Joo. Bang! Ja lika on poissa. Okei. Okay. Joo. Älä ainakaan tuu sit vasemmalta puolelta. Joo. Teille ei käynyt hyvin. Tota, me varmaan mennään tästä. Kato, teippiä. Ja se ei oo yhtään veressä. Joo. Ja me mennään jonkun... Oho. Näyttää siltä, kohta mennään johonkin tunnelbaanaan. Joo, niin mukavia paikkoja. Ai että mä rakastan tunnelbaanaa. Ei juosta siihen ansalankaan. Kohan käydä katsoa mitä täällä on. Täällä ei varmaan oo kyllä yhtään mitään. Vai onko? No ei. Kohta me ei juokse kuitenkin siihen. En ole juokse. Kierrän täältä. Pelaa muisti vielä. Pelaa kuitenkin muisti vielä vähän. Joo, näyttää siltä. I think we gotta get down this. Vaikuttaa siltä, että ei hyvältä vaikuta. Hei kato. Käväs täällä. Where are you going? Hey, hold on a second. Pitää käydä luuttaamassa. Dina, etkö sä vieläkään ymmärrä sitä? Saattaa mennä vaikka Kalle-kortti ohi. Tai vaikka luodit. Tai teipit. Tai kasa ruubea. Mitä helvettiä. Oikeesti. Fuuuuk. Voinko me lukea tää? Vittu. Joo, tää oli tosi tärkeä paikka. Area's pretty cut up. Jaa. Noniin. Torni. Torniukke. I didn't see any, but it's hard to tell. Hop. Sitä on lupina jo. Tää näyttää lupinalta. Ja, kai se on liukumäkin päivä. Whee! Hop. Fuck. I'm okay. Come on. Näin. Whee! Kastako persi? Oh, my ass hurts. Okei. Okay. Myös tuntuu, että nyt on ihan, niin kuin me aiemmin sanoin, että
tulee olemaan varmaan rauhallinen hetki tommosen kaiken riehumisen jälkeen. Mie veikkaan, että nyt on se rauhallinen hetki. Vaikka tää vaikuttaa semmoiselta paikalta, että tässä voisi vaikka käydäkin jotain. Me ei luota enää yhtään tähän peliin. What if she's gone by the time we get there? I don't want to think about that right now. Eikä kannattaiskaan. Kohan vaan päässä sinne ekaan. Yeah. We should put some of those trip wires up around Jackson. Might be a good way to deal with the hordes. Yeah, that'd be smart. But we'd probably blow up some stragglers. We put up signs, warning them. What if they can't read? We'll make drawings. You know, like a foot tripping over a wire and then big fire. Yeah, good thinking. I bet I could build them. I like you. I want it in writing. Tämä on melkein niinku vesiputous. Ah, se niinku pieni. I met this guy once, from the Jules. Tripwired a whole town. Billy boy. How did people get around? Hey, look. Hei, sä keskityt mut. Who do you think it is? Huh? Someone who wants us to feel her love. You think she's related to the wolves? I don't know. It's kind of fucking weird. Pikkasen. Mulla on semmonen pien ajatus ehkä, että LF on, niillä on Isaac siinä ja kaikkea tolleen, niin mulla on joku semmonen veikkaus, että niillä on kertynyt semmonen jonkunlainen kultti ehkä, tai semmonen uskomus jostain vapahtajasta ehkä, koska se on niin mahtava ja hurjaa ja se on vienyt heidät pelastukseen ja kaikkea tommoista. Mie veikkaan, että jotain tommoista vähän niinku on. Mut minun vielä edelleenkin jostain, mitä helvetti ne arvet on. Mitä ne on? Minä haluan tietää, onko se joku ryhmä, onko ne jotain semmosia kuolleiden naamoja pukeutuvia örkkejä vai mitä kiinnostaisi kyllä. Viv, toivottavasti saat tämän. Näin mitä tapahtui. Läppä murtautui asuntoosi ja vei kaikki Jimin viemät tavarat, korut, henkilöpaperit, säännöstelykortit. Hän ei vastannut heidän kysymyksensä, sanoi vain, ettei tiennyt mistä ne olivat peräisin. Yritin puhua heille selittää, kuinka vaikeaa täällä on ollut. Kuinka Ferra unohti meidät ja me kaikki olemme tehneet asioita, joista emme ole ylpeitä. He vaikuttivat rauhoittuvan, kun se löysi Seraphite-rukouksen hänen taskustaan. Seraphite. Seraphite. Yritimme pysäyttää heidät, olen pahoillani. Puhuin niistä kulttijutuista ja uskomuksista. Voisko olla? Voisko LF ollakin joku kultti? Joka joku ihme pelastusarmeija? En mä tein, voiko sitä sanaa käyttää niistä? Ette liiku. These were all shot. Juoksin vaan ne pää yli. Oh shit. Älä liiku. Hey, look. It's Tommy's. Ei. I did a number on this one. Miksi näillä hevosille pitää aina käydä näin huonosti? Oot sä ihan kunnos? You okay? Yeah, sorry. It's just that smell. Alright. I must have taken off on foot. You good to keep going? Yeah, I'm fine. Please. Älkää sanoko, että Dina on purtu. Ihan oikeesti, älkää sanoko, että sitä on purtu. Se olisi ihan vitu tyhmä, jos ne tappas niin Dinaa silleen, että sitä vaan purraan. Koska niin kuulee 90% näistä ihmisistä. Boston wasn't like this, was it? Boston didn't have a full-blown civil war. Fireflies never put up this kind of resistance. I don't see any wolves. No. Kyllä miekään. It's not counter chickens, though. You see the TV station? Missä oot? Oot sä sen puun takana? That way. Oot. Uphill. Se tossa.
suuntaan kuin toinen talo. Onko minä vielä kertonut teille minun mietteitä siitä, miten hyvältä tämä kasvillisuus näyttää? Joku kolis siellä. Siis miten hyvin tämä on tehty. Come on. Admire it. Se on upeaa. Älä liiku. Wow. More bodies. Ooh. More shot bodies. Tommy definitely came this way. Tommi, se tää on pistänyt porukkaa matalaksi. Pistä. Joo, mekin veikkasin. Tilly boy. Pääsikö me tästä? Ai ei. Solid barricade. Okay, well. Pääse yli. Not going this way. Pitää kiertää. Stop. Joo, minä näen sen. Tripwire. Minä näen sen. Oh, shit. Lähä sen peruuta siihen. Ai tossakin. They're all over. No niin näköjään. Probably infected. Still. One wrong step. Yeah. Let's be careful. Pääsikö tää päälle? Ei kun mennään välistä, okei. Okay. They've really got this area covered. Probably don't cut through much of all this. Tuntee? There's that silver lining. Eipä juosta mihinkään lankaa, tossa on yks. Pääskö tän? Joo. Be very, very careful. Ei mennä mihinkään ansaa. Hei, tää on joku nyrkkeilykoulu. No more excuses. Kick people in the fucking face. Oh. Water boy. Boiler boy. Kato. Se workbench. On vissi. Tota. Jaa, no miksei. Paitsi meillä ei oo kyllä juttuja mihinkään. Vai onko? Ei. Joo, meillä ei oo riittävästi ruuveja mihinkään. Tota noin. Oi, sori! Mä halusin vaan tänne nenäliin. Pistettiin kaikki pokaalit nurin. Joo, ei mennä tohon. Hirveen narina enitin. Joo, ei mennä tostakaan. Pääskö me täältä kertaa? Mä haluan mennä kattoo tuota taulua. This tall grass is making me nervous. Mä eikä pääs. Tricky to see. Onks me tästä? More of this stuff. Huh. Hyvin mielenkiintoista. Älä vaan astu toho. Oho, siinä oli lanka. Se oikeastaan korkeassa ruohikossa niinku oikeasti näin, jos juoksis vaan tommoseen. Tää oikeasti katsoa tarkkaan. Ja siinäkin. No tota, dina... Pois teiltä. Täältä näin. Joo. Okei. Okay. Elikkä meillä on niinku pakko mentävä tänne. Tänne se on vaan mentävä nyt sitten. Hei, kato. Ducks. Anka boys. Hei, alennus. Sitten lyhtää Harry Potterin hyllystä takalle kortteja. Bizarre bro. Bizarre bro. Hän ei oo nyt oikein niinku vihollinen eikä hero. Jaa. Kyllä alennusmyynti on tehnyt kepposensa. Täällä on nimittäin aika tyhjä. Onks tää? Ei oo. Kyllä se ois ollut joku juttu. Do not enter. Tänne vaan. Jahas. Se on mentävä vasemmalle. Vittu! Are you okay? Yeah. Yeah. Saakeli. No aika ottaa puranaa ja avata kassakaappi.
selvitetään tää homma. Joo, mulla ei ole mitään havaintoa, mikä siihen menee. Tai ehkä me löydettäis täältä sitten siihen. Ah, kato. Oiskohan tossa kerrottu? Ah, okei, okay. Elikkä nyt me vasta ylsin sen, että tää ei olekaan se paikka, mihin me piti mennä, mutta me voitiin tulla. Ja aika varma, että se on toi... Oot monta numeroa siihen meni. 01335013. Joo, mä en tiedä, se viimeiset noin numero kokeilla. 1, 2, 3, 4, 5, 6 numero, elikkäpä. Tässä mitä muita? For a good time. Pee here. No ei tohon voi, mutta tonne voi. Hieno kissa muuten. Watching you. Logo ja Apulanna logo. Hail, you're safe, hail me, yes, hail, hail, yeah. 206555. Mulla on hyvä veikkaus tästä. Joo, joo, 555. Come on. Come on. Ole. Ei vittu. This is pointless. Olisiko meillä mitään? Ja aion selvittää tän. Tossa. Löytyyhän sit joku lappu. No niin. Me kokeiltiin 206555. Muista viedä kirje pankkiin ennen maanantai-aamua. Muodostin yhdistelmän Stacyn puhelinnumeron 6 viimeisestä numerosta. Ajattelin sen olevan sinulle helposti muistettava. Hehe. 6 viimeisestä. 550133, ok. Ja 33. Jep, poi! Luukku auki. Luorit tänne. Kyllä, kaikki tänne. Heipä hei sijulle vaan. Disgusting motherfucker. Ovi auki. No niin, Dina, eiköhän kaikki ole hyvin. Nyt vaan kohan ei juosta näihin lankoihin, niin kaikki on hyvin. Pääsikö me tästä yli? Ei. Okei, okay, kierretään puu. Semmoinen veikkaus, että me hypitään tästä näitten... Pitäisikö me oikeesti yltä mukaan hypätä tonne? Missä se... se on ihan tossa vieressä toi torni. Me ollaan kohta siellä. Ja sit me annetaan saakeliin sanan laulaa. Noni. Mitä? Miks sä hyppäsit suoraan siihen, kun siinä on rekka kontti vieressä? Miksi? Pitäisikö meidän mukaan jollain räjäyttää tätä systeemiä? Kokeilla. Dina, varo. Älä räjäähä. Älä siihen viereinen lanka räjää, please. Niin saakeli. Hei, nyt meillä on muuten ruuvee. Jopahan nyt vaan mieleen. Katotaas. En mä voi tehdä niille mitään. Ei se mitään. Kokeillaan sitä uudestaan. No ei näköjään. Mulla ei ole kirjaimellisesti nyt mitään hajua, mihin tää peli haluu minun menevän. Tästä? Ei. No mihin hiivattiin? Nyt tonnekaan voi hypätä. Eli syvä henkäys. Syvästi henkeä sisään ja juokse. Run like the wind. Ei. En mä haluu käyttää mitään luotia tohon noin. Tule. Snowgrass is making me nervous. Yeah, they're getting tricky to see. Nyt.
Noin. Smart. That worked. Yeah. Kyllä. Seen Joel do this. On nähty joskus. Okei. Okay. Tää vähän näyttää siltä, että kohta tulee joku vastaan. Mitä helvetti sillä on ihansa? Vittu me säikäi. Hei saatana! Ne sanoo, että se ruohikko on petollista. Ei vittu, me pitää tehdä tää taas uudestaan. No jos jotain ainakin ne kuulee, että me tullaan. Täältä näin. Siis... Näettekö työ? Näettekö työ tota? Koska mihin sitä nähnyt? No niin, nyt me katsotaan, että me ei juosta tohonkaan. Please osu, please osu, please osu, please osu! Ei! Mitä se hirvistät tolleen? Aurinkoko paistaa niin pahasti. Okei, nyt ihan helvetin varovasti tästä eteenpäin. Mä ihan varma, että joku kuuli meidät. Onneksi tää antaa meille pulloja. There's a TV station. Joo, ja me aika varma, että ne kuulee, että me tullaan. Joo. Tiili mukaan. Me yritän oikeasti keskittyä nyt siihen, että me juokse uuteen ansaan. Ehkä ne periaatteessa aattelee, että me voitais olla niinku joku lauma tai sitten jotain tartunnan saaneet, mitkä vaan juokse noihin ansoihin, että ne ei silleen osaisi arvella kuitenkaan, että se olisi joku niinku älyllinen. En hauku niitä tyhmiksi, ei vaan sano, että me ollaan vähän älykkäämpiä kuin ne örkit. Niin tota noin. Niin veikka, että ne ehkä saattais kuitenkin arvata, ainakin jos me olisi tuolla partiossa niinku vahtimassa, niin ei veikkaisi, että ne kyllä arvaa. Shit. No. Stay down there. These stairs are wired up. Can you detonate them? Not here. No, en tossa välissä ainakaan. Onks me jotenkin täältä näin? Oltaisko me jopa niin pro? Okei, ei olla. Okei, me pitää kivetä tuo auto päälle ihan selkeästi ja sitten heittää siitä. Eläkä juokse siihen vieressä olevaan. Häh, eiks me pääs? Voi gigeli. Mennään tätä kautta sitten. Joo, tältähän me saadaan. Noin. Kaikki kerralla. We're not being subtle right now. No ei todellakaan olla. Maybe Leah will come to us. Yeah. Se on toinen vaihtoehto. Or they might be waiting to ambush us. Ei tykkää siitä, että Dina on, niin Dina on smart. Need to get in there. Yli? Okei, ei. Vierestä? Joo. Tosi vaikea puzzle. Mutta kun on näin viisas ihminen, niin ei oo ongelma eikä mikään. Noniin. Se on näkyy. Ja siellä on ikkuna auki. Varmasti joku sniputtaa meidät kuitenkin. Feels empty. Tää tuntuu vaan. You see way in? Not yet. Tosta on portaat ja sitten tonne noin. Joo, tää on aika spooky. Mennään sinne. Mennään vähän jututtamaan heitä.